pystyy vielä pallon pitämään. Nyt sen Alexander McQueen tulee sieltä välistä ja pelaa pallon sinne pilkun tuntumaan. McQueen uudestaan. Hyvät harhautukset ja hyvä lähtö nyt McQueenilta. Sen jälkeen tulee keskitys. Laatikainen päätä väliin sitten Strandvall. Ja pallon sinne Alexander McQueenille, joka sen jälkeen on aika kovaa vastassa. McQueen. Strandvall pyytää palloa sinne eteen. McQueen keskittää, mutta kyllä. McQueen. Ja toimitus tulee boksiin, mutta... McQueen. Saa siinä pidettyä aivan rajan. Virkaveli Jarkko Vissillä, mutta ihan komeasti on pelejä myös kentän puolella. Tuo ei missään nimessäkään. Obi-David pelaa linjan taakse, sinne irtoa Hakola. Green. Keskityssä. Ja nyt tulee sitten paikka, Laatikainen. Douglas, jälleen Douglas selkämaalia kohti Strandvall. Kääntää sitten McQueen, pelaa sinne ja nyt on paikka siellä. McQueen. McQueen lähtee keskittämään Douglas Kosliikossa ja VPS:stä McQueen. Lähtee keskittämään ja Strandvall McQueenille hyvä. Syöttö sinne väliin. McQueen lähtee keskittämään. Toisella puolella on Ekström. Ja Talahti on hyvin mukana. Se tulee lyhyenä. McQueen nostaa sinne toiselle puolelle. Ja sieltä Douglas Hakola. Hakola. Ottaa puolta. McQueen. Levänen vastassa. McQueen vasemmalla. Ja nyt on paikka tullut terävästi. Saarinen. Ja nyt on paikka. Mutta tämä nikkaus ei mene. McQueen kääntää ja ei saa Hakolalle pallolla. On... Siellä Levänen sitten, joka siellä pääsee puskumaan joka tapauksessa. Onkin se sieltä itselleen. Hakola huikkaa sinne. McQueen, McQueen kääntää maalin eteen. Ja siinä on paikka ensin. Ja David ja saa katsella vähintään 4 minuuttia. Nyt tulee McQueen, tulee taitavasti kaaren. Alkutekijöihinsä vielä lähde, kun Eero Matti Auvinen antaa hyvän pallon. Ja tässä jatkaa Ibrahim Gueye laidalle, josta nousee McQueen. Hyvin sahattu. Välttämättä tässä avausjaksolla ei lisäaikaa nähdä. McQueen haastaa vielä laidalla ja kertaa VPS:lle. Ja nyt on tilaa TPS-kenttäpuoliskolla. Keltapaitoja siellä ei tosiaan kauheasti ole. TPS:llä olisi vielä yksi vaihto käytettävissään, mutta... Tiedät, aikaiseksi Laatikainen. Gueyelle. Sitten toisella puolella McQueen. Ja McQueen lähtee laukkomaan. Erinomainen kuti sieltä tulee. Mutta suhtautuu ohi maali. Elander. Lipi. Näppärästi sinne McQueen. Selvittää tämän tilanteen Hakola. Mutta nähdään kyllä usein hyviä ohituksia. Pelaa pallo sinne McQueenille. Ja nyt tilanne kyllä haistakaan. Laatikainen. Kaiseksi. Auvinen. Ja nyt VPS tekee seuraavan laidan. Tämä täydellistä Ilveksen dominointia on ollut. Minne aurinko paistaa. VPS sitten taas. Lähden. Eli katsotaan mitä tämä nyt tarkoittaa. Siellä Laatikainen ja Omar Jamal käyvät neuvottelutinteiden. Komodon Karin kanssa on kuin Takianen niskassa. Kääntö Issalle. Issa hakee. Pelaa boksiin. Nyt on tulossa paikka. Ja siitä kääntö. Nyt on paikka. Ja... Kääntelee laidalle. Vielä haetaan sitä paikkaa. Uusi kääntö laitaan. McQueen. Viimeinen keskityspala varmasti tähän peliin. Eli kyllä siellä on karmea määrä. Pelaajia sivussa. VPS ottaa nyt vähän palveluista hallintaa. Ja pelaa sieltä hyvin enää vuotuneen toiminta. McQueen lähtee keskittämään. Ja tässä on paikka. Ja palvelu on päätössä. Maalin tekijänä